Moro! Mä oon ja tässä tulee mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet vapaasta sivistystyöstä ja sen leikkauksista. Nimittäin STTn tietojen mukaan Säätytalolla on jutusteltu valtiovarainministeriön antamasta leikkauskohteesta eli vapaasta sivistystyöstä ja opetus- ja kulttuuriministeriön mukaan vapaa sivistystyö tarkoittaa tai pitää sisällään kansalaisopistoja, kansanopistoja, kesäyliopistoja, liikunnan koulutuskeskuksia ja opintokeskuksia. Eli näiden tuottamaa, tuottamia kursseja ja koulutuksia ja esimerkiksi opetusalan ammattiliitto OAI loihe lausumahan, että ei missään nimessä saa leikata tästä, tämä on hirvittävän tärkeää samoin. Vasemmistoliiton Minja Koskela ja, ja Vihreiden Saara Hyrkkö ottivat asia hampaisiin, toki kymmenet muutkin äh, sosiaalisessa mediassa, mutta mut, nostin tähän nyt kansanedustajia kuitenkin. Mutta mut tämä argumentti oli pääsääntöisesti se, että vapaa-sivistystyö tuottaa muun muassa hyvinvointia ja osaamista, ja sen romuttaminen tarkoittaa kasvavia sotekuluja ja lisää eriarvoisuutta. Ja sitten Hyrkkö pohdiskeli, että mitenkään maahanmuuttajien kielikoulutuksen tai ikäihmisten digitaitojen opetuksen. Ja... No tietenkin sinällään äh, kurantteja huolia. En, en sitä sano, kuulostaa äkikseltään äh, niinkö, oikealta Puolelta, mutta sitten mä menin katsoa näitä kansalaisopistoja ja muiden näiden koulutusten ja järjestäjien sivuja ja, no esimerkiksi Espoosta kansa, kansalaisopisto tarjoaa vesijumppaa, vesitreeniä, puutyötä, ää, alkukesän maukkaat ruuat, venyttelyä, asahia, joogaa, itämaista tanssia ää, ja sitten on paljon, paljon tämmöisiä tuota, kuntotanssi, kuntotreeni, tyyppisiä asioita. Olipa täällä keramiikkaa ja mehiläistarhauksen jatkokurssejakin. Kansanopistoilla oli sitten vähän jo raflaavampaa settiä, oli avointa raamattukoulua, backpackingia ja raamatun perusopetusta, cosplayta, dance ja hundkonsulttia ja kaikkea muuta, Tän, tämän, tyyppistä. Ja, ja toki sitten tuota, voi ajatella, että kun Helsingin seudun kesäyliopistolla, että täällä olisi jotakin Sinällään hienoja onkin vaikka abiturienttikursseja, matematiikkaa, kemiaa, kaikki ton tuommoiset kielikursseja, taidetta, liikuntaa, viivan lumo, viisipaja, värillinen piirustus, jatslauluohjelmista ja niin edespäin, niin edespäin. Ja ää, osaltaan näistä nyt voisi ajatellakin tietysti, että, no, et totta kai on arvokasta ja hyödyllistä ja kiva, että abit pääsee esimerkiksi ää, tuota, ää, opiskelemaan, mutta sitten ihan kaiken rehellisyyden nimissä niin on sanottava, että oikeastaan kaikki, mitä täältä löytyy, on harrastuksia ja harrastukset on semmoisia asioita jotka ei kuulu julkisen sektorin ydintehtäviin tai niiden maksaminen, vaan kyllä ihmisten pitää omat harrastuksensa maksaa ihan itse. En mä koe mitenkään erityisen tärkeänä, että me mehiläistarhausta opetetaan jossain Espoon, Espoolassa kansalaisopistossa. Kyllä tämmöiset jutut voi ihan hyvin yksityinen sektori hoitaa ja niitä voi sieltä sitten ostaa, jos, jos tuota, niikseen tulee. Samoin vähän niin kuin abiturienttikurssit, näistä nyt voisi ajatella, että no, nämä on tärkeitä, mutta sitten lopulta niin meillä kyllä on jo jo tuota, julkisen varoin kustannettu toinen aste ja, ja peruskoulu, ja, ja kyllä se pitäisi ne opiskelut pystyä siellä hoitaan, ilman, ilman sitten tuota, ylimääräisiä tenttikursseja, ainakaan veronmaksajien piikki. Jos haluaa itse opiskella lisää ohjatusti, niin varmasti voi siitä sitten itse maksaa. Ja niin kuin, niin kuin viivasin, niin, niin nämä on enemmänkin harrastuksia. Nämä ei ole mitään semmosta, mikä on täysin välttämätöntä veronmaksajien maksettavaa. Ja erityisesti tilanteessa, jossa taas tuli eilen Huonoja uutisia meidän julkisesta taloudesta ja kansantalouden kehityksestä. Muualla Euroopassa kasvetaan, täällä on todella nahkeeta. Suomi ylitti EU-velkarajan Ranskan ja Italian kanssa, ja me ollaan yksi niistä harvoista maista, jossa velkaantumisaste itse asiassa kasvaa. Siinä missä meidän verrokkimaissa, vaikka Tanskassa ja Ruotsissa, niin velkaantumisaste pienenee, ja, ja tuota, talous kasvaa, ja ihmisten varallisuus kasvaa ja kaikkea muuta. Meillä on siihen päälle vielä yli 10 miljardin euron alia valtion budjetissa siinä, missä, missä verrokkimaissa ollaan ylijäämäisiä. Ja, ja niin paljon kuin haluaisinkin sanoa, että no, olisi olis se kiva, että näitä tämmöisiä olisi, niin kyllä 180 miljoonaa euroa vuodessa tämmöisestä niin on aivan liikaa. Oikeastaan näihin ei tarvitse laittaa tässä taloustilanteessa yhden ainutta euroa. Ja, ja mä toivonkin, että siellä... Ä, säätytalolla tietämättä asiasta sen enempää, niin löytyy teräviä saksia ja päättäväisyyttä huolehtia ä, suomalaisten tulevaisuudesta ja, ja tulevaisuuden kasvuedellytyksistä. Ei muuta kuin leikkuriin näitä, vaan 45 miltsiä vaikka per vuosi, a a ajetaan astetta ja alas tämä koko, koko rahoitus tämän hallituskauden loppuun mennessä, ja siinä on 180 miljoonaa euroa hyvää sitten alijäämien taittamiseen tai työnverotuksen alentamiseen tai, tai mitä tahansa se onkin, mutta Kyllä se fakta on sille, että nyt hyvät ystävät, tilanne on niin, niin kehno, että harrastukset täytyy ruveta maksaa itse. Niitä ei voi enää veromaksilla jatkossa maksattaa. Se on tylyviesti, mutta mut tässä ollaan ja se on se, sitä seurausta niistä huonoista päätöksistä, mitä Suomessa on poliitikot tehnyt viimeisen 2-30 vuoden ajan. Ja nyt hyvät ystävät on laskumaksun paikka. Et ei muuta kuin terveisiä ja rohkeutta sinne säätötalolle. Täältä, tällä kertaa tähän palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.